Sibelius Akatemian Academy Wins, eli sinfoninen puhaliorkesteri, on nyt ensimmäistä kertaa 5 vuoden olemassaolon jälkeen täällä, eli Musiikkitalon isossa konserttisalissa. Tänään on tiistaina, on meillä ensimmäinen harjoitus täällä. Me oltiin eilen Paavossa harjoittelemassa. Valtavan mielenkiintoinen ohjelma. Eli meillä on siellä Magnus Lindbergin Grand Duo aluksi. Ja sitten tulee Ajane Matsuura Stravinskin pianokonserton solistiksi. Ja vielä sieltä Musorgskin näyttelykuvat toisella puoliskolla. Tämä ensimmäinen harjoitus tänään, kun me tultiin tänne saliin, ihmiset oli aivan haltioissaan. Osa ehkä soittaa ensimmäistä kertaa tässä salissa, osa on jo soittanut ehkä sinfoniorkesterissa, mutta se, että me saadaan puhalinorkesteri tänne saliin. Täällä tulee ihan uudenlaisia sellaisia yläsävelsarjoja, miten ne kilahtaa tuolla mukana. Toisaalta saadaan pyöreitä soundia myöskin. Lämpimästi tervetuloa konserttiin lauantaina 25. päivä kello 19 tänne Musiikkitalon konserttisaliin. Thank you.